No niin, tervetuloa Video Space-videoon ja tällä kertaa käsittelemme Darkman-trilogian, joka alkoi Sam Raimin elokuvasta vuodelta 1990 ja sitten sai tämmöistä TV-jatkoa sitten siellä 90-luvun puolivälissä. Eli Mutta 95 ja 96. No joo. Tämä ykkönen on kyllä semmoinen aika tuttu filmi kyllä, että Tää oli semmonen, mikä kaikki varmaan näki silloin killinä, kun se tuli uutena ja se tuli Filminetiltä ja se oli videolla ja tällainen. Tosi tunnettu filmi kyllä. Joo, ja pääosaksi valikoitu mies nimeltä Liam Neeson. Joo. Ja hänestä ei tohon aikaan vielä ihan hirveästi tiedetty mitään. Hän oli lähinnä sarjoissa, muun muassa Miami Viceissa ja tällaisissa niin kuin sivuosissa. Joo. Hän ei niin kuin varsinaisesti itse päässyt loistamaan, mutta tähän elokuvaan hän sitten niin kuin valikoitu pääosaa. Joo, kyllä. Ja tämähän kertoo sitten tarinan tämmöisestä Peyton Westlake-nimisestä tohtorismiehestä sitten, joka rakentelee tämmöistä omassa laboratoriossaan tämmöistä keinoihoa sitten, mutta siinä on se ongelma, että vaikka sen saa niinku tosi realistisen näköiseksi, kaikki sä oot ihan toisen näköinen, mutta se ei kestä kuin 99 minuuttia. Mä kyllä sanoisin, että toi on aika hyvä keksintö tollasenaankin. Joo, pelkästään tolla joo. Sitten sen tyttöystävä, jota näyttelee Frances McDormand, niin nimeltä Julia Hastings, niin on töissä sitten kiinteistömogulilla Strack Junior-tyypillä, joka se on joku semmoinen muistio siitä jostain, en mä tiedä, jostain laittomista kiinteistökaupoista. Joo. Ja se kiinteistöporukka on sitten kiinnostunut myöskin tämän Westlaken hallista, missä hän tekee näitä testejä sitten. Niin, ja sitten ne lähinnä haluaa ne takaisin se dokumentti, joka sitten on siellä Westlaken himassa. Ja sinnehän lähdetään periin sitä sitten tää Larry Drakein esittämä tää hyvä Robert G. Durant. Joo, ja sen rikollisporukka, se on vähän sellainen mafiaporukka. Ja ne menee sinne kovisteleen sitten ja alkaa hakkaa sitä ja tällä kädekisulaa ja kaikki tällä. Ja lopulta se paikka räjähtää ihan paskaksi saatana. Ja samalla luullaan, että se kansiokin palaa siinä, mutta eihän se ihan niin meekkä sitten. Niin, hän selviää siitä, mutta sitäkään ei tiedä, että kuka sieltä selvisi, että hänen henkilöisyys ei ollut kenellekään tuttu sitten. Hän sitten karkaa sairaalasta ja totta kai hän lähtee sitä asiaa tutkimaan, ketkä tämän jutun takana on ja sitten myöskin lähtee kostamaan heidän. Älä unohda sitten, että sairaalassa sille pistettiin semmoinen joku lääketieteellinen operaatio tehtiin, että se leikattiin jokut hermot sillä lailla, että se ei tunne kipua. Kyllä, joo. Mutta sivuoireena saattaa olla, että muuttuu satana hulluksi. Joo, yhtäkkiä. Niin. Kyllä se varmaan vähän antaa kyllä epäinhimillisiä voimiakin kyllä, kun päättelee tosta. Että siis Darkmanista tulee ihan supersankari sitten ja sitten se lähtee selvittämään, että kuka satana tää Robert G. Durant on ja ketä se takana on sitten tässä jengissä ja mistä siinä on kyse. Että hyvin tämmönen Dark Knight-tyylinen, vähän Batmanin tyyli ja vähän sitten tää tämmönen Kaunoter ja hirviökin tyylinen, koska siis tällähän on siis naama palannut tällä meidän. Näkyy ikennet ja hampaat ja mutta sitten siinä on se etulyöntiasema sillä lailla, että sillä on se ihotekniikka, mitä se sitten käyttää, että se luo niitä oikeita naamoja, tai siis ehjän näköisiä naamoja, ja sitten se pääsee vähän herättämään tämmöistä eri puraa sitten siellä rikollisjengissä. Joo. Kyllä. Sam Raimihan teki tämän elokuvan, tai se halusi tehdä tuon Shadow-nimisen elokuvan, ja se kävi niin, että siis varmaan oikeusteknisestä syistä, tiedätkö, että oikeudet oli sitten vissiin Paramountilla tällä, mutta Sam Raimi oli Universalin tallissa ja halusi kuitenkin tehdä jotain vastaavaa, ja siis näähän oli siis hirveitä hittejä, tai siis haluttua tavaraa tämmöiset supersankarifilmit, niin mitä ei pidä unohtaa se, että 89 tuli Tim Burtonin Batman, mikä oli siis about vittu the biggest elokuva. Ja tää tuli kuitenkin vuoden myöhemmin, ja studiot varmaan vähän jopa kilpaili. Kuka keksii tämän seuraavan Batmanin tuoda esiin. Kaiken näköisiä supersankareita alettiin marssittaa valkokankaalle ja Sam Raimi tosiaan olisi halunnut sen tehdä sen Shadowin, mutta sitten kun ei saanut lisenssiä siihen, niin keksi sitten päästään tämmöisen Darkmanin sitten ja niin. Budjetiksi tuli 14 miljoonaa ja teki takaisin 84 miljoonaa, eli kyseessä oli kuitenkin pienimuotoinen hitti. Joo, ja siis, en mä tiedä, tää on ehkä tätä
Sam Raimin, eikö sen edellinen elokuva oli Evil Dead 2? Vai tuliko siinä välissä joku leffa? Evil Dead 2. Niin. Ja seuraava leffa oli sitten toi Army of Darkness, eli tää on niitten välissä tehty. Ja kyllä sen täytyy sanoa, että kyllä mun mielestä Sam Raimi on tässä kohtaa niin sellainen niin parhaimmillaan. Kyllä siis on, ja siis se näkee, että kun ne, jotka ette tienneet, niin Raimi, hän on siis Spider-Man 1, 2, 3 ohjannut, niin kattokaapas tätä. Ja verrakkaan noihin Spider-Man, kyllä niin kuin visuaalinen puoli on tullut, kyllä tulee tässä hyvin esille siitä, ja samalla niin kuin Sam Raimilla on jonkinnäköistä lapsen intoa päästä tekemään niin kuin sarjakuvasta elokuvaa. Joo, sen näkee, että tää on hyvin tämmönen sarjakuvamainen ja yliteatraalinen. Tää on niin siirappista draamaa. Siis Danny Elfmanin musiikit on tässä ja miten kaikki eläytyy tällä. Tää ei mun mielestä ole sellainen ehkä kauhean kummonen tarinana tai yritä luoda mitään elämää suurempaa, mutta se mitä se tekee, niin se tekee mun mielestä tosi hyvin. Ja sekin täytyy sanoa, että tuli mieleen vaan tosta, kun Evil Dead tuli tämän jälkeen, tai Army of Darkness tämän jälkeen, niin mä en voi kyllä väittää, että mä olisin nähnyt kaikkia Sam Raimin elokuvia. Mutta miten musta tuntuu, että se unohtaa kokonaan tämän tyylinsä sitten siinä viimeistään Spider-Manin aikana, tiedätkö? En mä tiedä, katsojat, kertokaa sieltä, onko se tehnyt mitään vastaavaa. Tämä on siis visuaalisesti ja tällainen kamerateknisesti, leikkausteknisesti kaikki, ja ideoiltaan niin se tosi villi elokuva. Kyllä. Ja siis etenkin se, siinä loppupuoliskossa on semmoinen helikopteri takaa jo kohtaus, missä se roikkuu siinä, niin siinä tulee mieleen vähän, että mitä hän on käyttänyt samaa tekniikkaa muun muassa Spider-Maneista, kun se liitelee sen kaupungin. Joo. Eli se on samanlaista tekniikkaa käyttänyt siinä. Joo, ja tää on jotenkin tällainen charmikkaasti semmonen vanhan ajan elokuva. Tässä ei ole vielä mitään CGI-efektejä, vaan kaikki on tehty tämmöisiä jotenkin joko optisilla efekteillä tai sitten ihan perinteisellä. Tässä on jopa stop motionia käytetty, se kun ne kädet palaa. Joo. Ja siis sitten tässä on niitä kummallisia, esimerkiksi Tivoli-kohtaus mun mielestä on hyvä esimerkki siitä. Ja se, että kun niitä semmoisia venyviä kamerakulmia käytetään, kun kaikki on vääristyneen näköistä tällä. Se on mun mielestä hieno idea. Ja on tässä sekin mun mielestä, niin Liam Neeson, niin sitä pitää sanoa, että kyllä se mun mielestä on, se saa aika hyvä tässä filmissä. Se on. Vaikka ei tää nyt ole mikään character study kauhean siinä sanan varsinaisessa merkityksessä, mutta mun mielestä se vetää tämän hyvällä sävelellä tämän roolin. Ja kaikki tietää, kun ne on tässä leffassa, että minkälainen elokuva tää on. Ei tää nyt ole kauhean tosissaan tehty. Ei, ja se on tämähän on siis menty viihde edellä, eli siis se rytmiikka on erittäin tärkeä ollut tossa, että missään kohtaa ei tule liian semmoisia suvantovaiheita, vaan tässä on vittu täydellisiä semmoisia, siis toiminta, pieni suvanto, toiminta, pieni suvanto, toiminta, oho, juonen käänne, taas, että siis tämä koko ajan tapahtuu silleen, että sä et varsinaisesti jää möllöttämään sinne sohvan pohjalle. Voisi sanoa, että tämä on aikamoinen vuoristoratakin tällä elokuvalla. Ja täytyy sanoa, että siis paitsi että tässä on näyttäviä toimintakohtauksia, mutta se vielä piti sanoa tuosta Liam Neeson, siinä on vähän vuoristoratana menee sitten se mielen heittely, tiedätkö, sillä kun se kärsii näistä mielenterveysongelmista. Nämä kaikki jotenkin tekee tästä mielenkiintoisen. Paljon, tai siis sanotaan, Kiskiverto on mielenkiintoisemman kuin tämmöinen supersankari-elokuva, varsinkin tolta ajalta on. Ne varmaan tältäkin ajalta sitten, jos olisin nähnyt kaikki. Joo. Ja visuaalisesti ja actioni, nämä kaikki niin osuu aika hyvin maaliinsa. Kyllä, mä oon kyllä sitä mieltä kanssa. Ja sitten etenkin nuo kuvaukset on hienoja. Ja sitten se, että oikeasti tämä jatka alkoi jo kostaa 10 minuutin jälkeen, että, että tämä ei jäänyt laakereilla missään kohtaa lepää, vaan tämä meni vittu kuin juna eteenpäin, tämä alku ja ihan loppuun asti. Ja tämä kesti semmoinen vähän yli 1,5 tuntia, mutta todella, siis vaikka siinä on aukkoa tällainen, ei vittu haittaa pätkää, tämä on rytmitykseltään niin täydellinen. Kyllä. Ja täydellisen pituinen. Kyllä. Tämä tuli joskus silloin katsottua tosi monta kertaa silloin killinä. Muistan, että
niin kuin säkin muistit, oli yksi ensimmäistä leffoista, mitä mulla oli VHS:llä, kyllä se pienikoppainen Sick Video VHS. Ja oli se varmaan, se telkkaristikin taisi tulla. Ja tää katsottiin monta kertaa ja sitten jossain vaiheessa tuli sillä tavalla, että okei, mä en jaksa katsoa enää tätä. Tää on niin semmoinen liian monta kertaa nähty ja siis en oo ollut nähnyt teksään vuosikausiin tässä. Ja nyt kun se katsoo uudestaan, niin täytyy kyllä ilokseen sanoa, että tää oli ehkä parempi, mitä mä muistin kyllä tää. Kyllä. Että niin kun, ihan niin kuin, siis se poikkeaa niin paljon muista tommosista elokuvista kyllä toi. Ja ihan niin kuin vaan thanks to Sam Raimin niin kuin sille niin kuin villimmälle, Sam Raimin villeimmillään mitä se on ollut, niin se samanlainen meininki mitä Evil Dead 2 oli, niin se on välittynyt tähän mun mielestä tosi hyvä. Ja vielä ei olla niin kuin, ihan niin slapstickissä kuin sitten taas Army of Darknessissa oltiin. Ja sitten tossa oli jotenkin uutta se, että mä en muista, että Batmanissa olisi kiroiltu. Niin, siis tämähän on, eikö tää on R-rated elokuva. Joo, että siis sieltä tuli niinku, tässä tuli Take the Fucking Elephant ja näitä niinku. Ja muuten, siis. Joo, ja esimerkiksi ne oli aika raakoja ne maskeeraukset. Se meinaa saatiin toi Liam Neeson ihan saatana hyvän näköiseksi tohon, niinku, että se on oikeasti ilkeän näköinen se maskeeraus. Joo. Joo, ja siis oli tää sen verran rankka, että siis tämähän leikattiin videolla, että oli K-18 elokuvissa, mikä se on kyllä mun mielestä vähän yliampuvaa kyllä. Kyllä. Mutta parikymmentä sekuntia vähän reilut oli leikattu videolla. Se kohtaus, kun ne hakkaa sitä siellä laboratoriossa, sit kun sen kädet niinku palaa, niin ne oli leikattu siitä. Ja UK:ssakin vielä leikattu sitten. Niin ja UK:ssa leikattiin semmoiset asiat kuin nunchakut. Joo, se äijä alussa, mikä pyörittelee nunchakuita, niin sitä ei ollut siinä. Muuten siinä niin siis suomalaisen Egmont-filmin DVD:ssä, mikä joskus oli mulla, niin ei ollut sitä kohtausta siinä jo. Niin, vähän luki asioita, niin studio oli niin ottanut vaan, että tämä brittiversio nyt menee koko Eurooppaan, ei niillä ole varaa painattaa omia. Se oli sitä DVD-alkuaikaa, että niinku silloin niinku, tosi niinku sai varovainen olla siinä, että niinku, okei vittu, tuleeko meillä nyt vittu UK-versio vittu leikattu, vai tuleeko meille Saksan vittu leikattu versio? Niin. Niinku, ei, se no, siis mä sanon oikeasti niin kuin UK ja Saksa, ne meni ihan täysin omilla urilla. Ja sä et yhtään keksinyt edes syitä. Siellä saattoi tulla mikä tahansa leffa ulos ja se oli vittu leikattu minuuttitolkulle ja syitä et keksi. Niin. Ja esimerkiksi just joku niin kuin Mad Max Road Warrior, se ensimmäinen DVD, mikä 4 Suomen. minuuttia saa. Joo, siis ihan vitusti. Siis ei voi edes uskoa, että herra jumala, mikä, niin kuin siis se tuli just siihen aikaan vittu. Oliko väkivaltaa yhteisössä sen verran? Just näin, siis että graafista väkivaltaa. Se kun 2001 poistettiin Suomessa niin kuin videolaki, niin sitten tuli, se alkoi vähän käsikädessä, sitten tuli DVD-aika, mutta voi vittu, just kun me päästiin omasta laista, niin pitääkö meidän nyt sitten toisten maiden lakia niin kuin sitten noudattaa tässä? Ja brittien ongelma oli tosiaan laittomat aseet. No. Ne oli niin kuin se lähin, ja sitten esimerkiksi jos murtaututtiin jokin autoon, niin se murtautumistekniikka piti niin kuin leikata pois, että kakarat ei opi perässä. Joo, siis se on niin ihan mielivaltaista. Jossain toisessa elokuvassa näytetään, jossain toisessa ei. Mutta niin kuin, siis Menestys Societyssä on semmoinen kohtaus, missä se lyö niin kuin rukarin tuohon niin yrittää virtalukkoon, niin se lyönti on leikattu. Joo. Mutta ehkä se on aihe toiselle kertaa sitten, mutta niin kuin, mitä sä antaisit arvosanaksi tälle Darkman ensimmäiselle osalle? Mä annan 4 tähteä. Joo. Se on oikeasti, tää varmasti jää nyt vähäksi aikaa ainakin pyöriin meikäläisen päähän, koska oikeasti tästä niin kuin näki sen, että Sam Raimi, mitä se haki. Että oli ihan selvää. Että kun tuossa Spider-Manissa ne budjetit karkas käsistä, niin tässä sillä oli vielä semmoinen niin kuin siedettävä budjetti ja studio vähän valvomassa, niin sitten lopputuloskin on ihan erinäköistä. Ja musta tuntuu, että se on niin tosi paljon rauhoittunut siinä sitten niin kuin myöhemmissä elokuvissa, että en mä kehtaa enää tehdä tämmöistä. Kyllä mä annan kanssa 4 tähteä. Tää on niin over the top ja niin tämmönen niin kuin sarjakuvamainen. Niin, ja sitten ensimmäinen semmoinen ihan aidosti väkivaltainen niin kuin supersankari. Kyllä, joo. Ei tule äkkiseltä, oliko jotain muita? Tuohon aikaan niin kuin tulleita väkivaltaa. Odotas nyt, ei yhtäkkiä. No ensin, okei, mä en nyt yhtäkkiä keksi tähän. Crow oli seuraava varmaan, mikä oli vähän. Crow, ja tässä on vähän samaa meininkiä kuin Crowissa. Joo, oli kyllä. Joo, ja se vie, 4 tähteä ja vielä sanotaan
plus papukaija merkki, siis Larry Drake on Oi tosi vittu. hyvä pahis. Mr. Kickles. Dr. Kickles. Ei kun Dr. Kickles. Ja Larry Drakeista tuli mieleen. Siis mä muistan sen, niin silloin mä ihmettelin, kun The Darkman, että hei, mitä vittua tää ei on tässä. Kun mä olin katsoa sitä L.A. Law, lakimiesohjelmaa, ja sinne näyttelee sitä niin vähän kehitysvammasta, sellaista niin hidasta jätkää, niin mikä on siellä töissä siellä jollain apulaisena. Siis mä en luullut, että se on oikeasti, tiedätkö, joku Vammainen. Niin, että siis se on oikeasti. Miksi mä muistan, että sillä oli semmoinen ihme kravaatti? Joo, semmoinen pieni rusetti. Joo, rusetti. Sitten mä ajattelin, ei se nyt voi olla semmoinen. Se on tässä niinku tämmönen vitun kova badass. Mutta vittu, kyllä se vaan on hyvä näyttö. Joo, kyllä. Mutta onneksi saimme sitten nauttia myös herra Larry Drakein seurassa elokuvassa. Seuraava elokuva vuodelta 1995, Darkman 2, The Return of Durant. Joo. Ja sen ohjasi semmonen äijä kuin... Bradford Meitä joku tämmönen. Joo. Bradford ei mitään havaintoa. Kävi vaan katteleen, että 90-luvun ja 2000-luvun alkupuolella kaikki mahdollinen pilipalipurkka TV-sarjoissa. Hän on ollut jollain tavalla niin kuin muutamia jaksoja ohjaamassa. Eli kyseessä on ihan kovan linjan TV-ohjaajasta on kysymys ja tämä leffa näyttää siltä. Joo, siis ja näitähän tehtiin 2 varmaankin samaa aikaa, eli se Darkman 3, Die Darkman Die, niin ne kuvattiin niin kuin edelleen Torontossa ja samaan aikaan sitten vähän just tämmöisen 2 yhdellä hinnalla tyyliin diili. Ja sitten sehän täytyy myös mainita, että siis Liam Neeson ei palaa enää Darkmaniksi, vaan me saimme Arnold Vosloo. Joo, Arnold Vosloo, joka varmaankin oli siihen aikaan tunnetuin tuosta Hard Targetista. Joo. Randall. I'm gonna make a steak. Cut me a steak. Onko se Mr. Fusion vai mikä se on? Vai oliko se Lancer? Joo, se oli etelä-afrikkalainen palkkamurhaaja. Joo, ihan hyvä. Mä tykkäsin sitä heti, kun mä näin Darkman, Hard Targetin. Mutta siis en ollut aikaisemmin nähnyt tätä jatko-osaa. Niin, ja Arnold Vosloo pääsi tähän leffan pääosaan nimenomaan sen takia, että The Hard Targetin tekijät oli sitä mieltä, että hei, tää jatka oli niin hyvä, että nyt se ansaitsee oman niin kuin semmoisen elokuvan, missä niin kuin hän näyttelee ihan pääosaa. Enkä kyllä syytä heitä siitä kyllä ollenkaan. Se on kyllä ollut ihan vitun. Yksi kaikkien aikaan parhaista pahiksista. Niin oliko sä nähnyt aikaisemmin? En ollut. Joo. Oli vaan kuullut, että kyseessä on hyvinkin väkivaltainen elokuva. No, mutta siis tämähän jatkuu siitä sitten mihin. Darkman 1 on jäänyt ja sitten onko sitä kulunut sitten joku 3 vuotta, kun siinä oli 800 jotain päivää. Joo, se sanotaan siinä, että olin nyt koomassa 800 päivää, 16 tuntia tai jotain. Mitä se nyt on siinä sitten, mutta voisi sanoa, että niin about saman verran, mitä näiden elokuvien teko välissä on kestänyt. Ja nyt sitten tosiaan Mr. Durant palaa sitten, koska niin kun, en mä tiedä miten se selvisi siitä. Ei siis helikopteri räjähti siltaan ja... Mä en tajua, miten joku voi selvitä siitä, mutta kuitenkin se jonkun koneen avulla sitten selviää ja totta kai ottaa sitten takaisin hallintaansa tämän rikollisjoukkio, jossa on sitten paljon uusia tyyppejä, tosi mitään sanottuja tyyppejä. Ja samaan aikaan sitten myös tämä Peyton, mikä se nyt olikaan, niin Peyton Place, niin se yrittää tehdä tutkimusta tämän keinoihon. Se ei ole ilmeisesti saanut mitään aikaa siinä. Ja sitten semmoinen uusi doktor tulee kuvioon. Ja tämä Peyton sanoo silloin, että hei, aletaan tekemään yhteistyötä. Mä haluan alkaa rahoittaa tätä, koska se on tehnyt jotain edistystä tällä naaman tutkimisalueella. Mutta jostain syystä myös sitten tämä Durantin porukka haluaa tämän nimenomaan tämän saman tehdashallin sitten ostaa tältä toiselta lääkäriltä, koska ne haluaa rakentaa siellä laaseraseita. Joo, se on jotenkin kumma tää laaseraset tai niitä ihmeellistä asetekniikkaa. Joo. Siis tämä juoni niinku ei oikein kerro mistään. Joo, ja sitten tuli se ohjaaja, sitten tähän sotketaan mukaan journalisti, joka on niin helvetin nenäkäs ja semmoinen todella alleviivaava. Siis sanotaan näin, että jos jossain leffossa on journalisti, tämä on niinku malliesimerkki. Niin. Se on journalistin tehtävä yleensä tämmöisissä elokuvissa, missä niinku, nämä on tehty niinku varmaan ei kauhean suurella rakkaudella,
niin journalistin tehtävä on tulla niin kuin selittämään sitä juonta. Tiedätkö, että hän on sattumalta saanut tutkittua tämän asian ja se pystyy selittämään, että kuka on kukakin tässä. Ja niin käy tässäkin käy. Ainoa hauska siinä oli, että tosiaan se journalistin sen nimi oli, oliko se joku Lisa Randall? Niin, hei, siinä olisi ehdottomasti Arnold Vosloo olisi pitänyt sanoa, että Randall. You gonna leave without to say goodbye. Randall, you were gonna do a story on me? Or we gonna make a steak. Joo. Mutta niinku, ei saatana, sitä on ihan turhanpäiväinen jatko-osa. Niinku, siis, vaikka se alussa siinä voi olla vähän semmoista, niinku, vaikuttaa siltä, että okei, tässä on ihan meininkiä. Ei se alkaa tosi hyvin. Niin. Sitten mä tykkäsin, ensimmäinen vartti oli oikeasti tosi siisti. Ja mun mielestä se meni jo niin mukavasti sinne kalkkunan puolelle, kun se Drake heräsi sun muuta, että se oli niin överi. Mutta sitten tuli se suvantovaihe, mikä kesti 40 minuuttia ja siinä ei oikeastaan tapahtunut mitään. Joo, siis kyllä tämä niinku paljastaa karvansa siinä hyvin nopeasti. Että tämä on just tämmöinen TV-elokuva. Tämä on suunniteltu sillä lailla, että okei, tämä kestää se 90 minuuttia. Se on miettinyt, että mitähän me keksitään tähän, että me ei tarvitse niinku, käyttää hirveästi rahaa näihin toimintakohtaan. No pistetään näin ja ne puhuu niinku huoneistossa. Tiedätkö, ne keskustelee näissä kiinteistökaupoista ja tällä. Vittu, siinä oli varmaan 5 sellaista, ne kerääntyi johonkin saatanan isoon huoneeseen keskustelemaan, että mitä kaikkea ne meinaa tehdä tuolle Westlakeille. Joo, ei me nyt kauhean tarkkaan selitetty tässä juonta, mutta siis siinä justiin tää oli se toinen tohtorismies, niin se, totta kai se tapetaan, sitten se sisko tulee siihen. Se sitten niin kisottelee, että myy meille, ja sitten käy kauppaneuvottelua tästä niin tehdashuoneistosta. Ja sitten se kuviossa on vielä tämmönen joku kummallinen äijä, tämmönen Silence of the Lambs tohtoris. Kolmas tohtorismies, niin kuin, mikä ne vapauttaa sitä vankilasta. Ja se niin kuin osaa rakentaa näitä laaseraseita. Tämä niin kuin koko laaseraseekin tuntuu vähän, että ihan niin kuin siis on niin kuin keksitään jotain. Joo, ja sitten kun siihen, siinä on sitten, jotta saataisiin kuvio vielä hämmentynemäksi, niin siihen on sotkettu mukana naakkapäitä sitten. Eli vittu natseja, niin kuin, jotka haluaa ostaa niitä aseita. Ja sitten, sitten toinen natsit alkaa haukkua kommareiksi ja kommarit alkaa haukkua natseiksi. Eli se meni, niin kuin, saatiin niin kuin siihen vittu, ihan ihmeellistä jännitettä, joka olisi niin kuin, voitu täysin välttää jättämättä vaan kirjoittamatta tämmöistä paskaa. Tämä oli paskaa kirjoittamista, sanotaan. Tämä oli paskaa, joo. Siis niin kuin, en mä tiedä. Kai se nyt katteli sillain mieluummin kuin turpiinsa ottaa, mutta niin kun, ei tästä kyllä jää mitään mieleen. Kyllä ei absoluuttisesti mitään. Mä tykkäsin siitä alun, kun ne hakkas hampaat kurkkuun siltä yhdeltä. Se oli ihan hauska kohtaus. Ne hampaat oikein röhnötti sillä. Golfmailalla, joo. Joo, ja sitten ne pisti sen autolle ja ajoi sen hotellin katolta alas ja se näytettiin kokonaan se alastulos. Joo. Se oli siistiä. Niin kuin sä sanoit, niin siinä alussa oli vähän semmoista niin kuin yritystä tällä, mutta nopeasti se niin kuin näytti sen. Ei tässä nyt oikein kauheasti ole. Ja mun mielestä myös Arnold Vosloo, sekin on aika mitään sanomaton tässä. Kyllä niissä on vitusti parempi. No, siis aivan vitusti. Siis tää saattaa kyllä olla sillä lailla, että tää kässärikään ei oikein tarjonnut mitään siihen. Siis niin kuin, vaikka me nyt ei kauheasti ehkä suitsutettu Darkman ensimmäisen sitä niin kuin hahmon rakentamista tai sitä draamaa, mutta siis se on ihan eri luokkaa kuin tässä. Siis se on vähän niin kuin sellainen tragedia se ensimmäinen. Se on dramaattinen, mutta ei tässä ollut niin kuin, ei mitään. Siis Arnold Vosloo oli ihme virnuilija tässä. Se koko ajan hymyili, oli semmoinen ihme kiltti ja kiva. Joo, en mä saa niinku mitään niinku riidiä siitä, siis, että se olisi oikeasti niinku paskana. Ja sekin oli ihan unohdettu tässä, että se niinku kärsisi tästä niinku raivokohtauksista. Ei semmoista ollut ollenkaan tässä. Että siinä oli vaan se, että se ei kärsinyt kivusta, niin se veti sen yhden käden niinku sitä seinästä irti vai mitä se oli. Mä en edes muista enää. Tää on just katsottu, mä en edes muista. Joo, ihan yhden tekemä elokuva. Siis, no, mä en tiedä, mä annan 2 tähteä. Mä annan 2,5. Että on vähän armollisempi, koska mulla on pieni veikkaus, kun me se 3 katsotaan. Niin sille tarvii vielä pelivaraa sinne alemmaksi. Kyllä mullakin on vielä pari pistettä pelivaraa siinä.
Noniin, meidän studio vähän vaihtui sitten eri maisemiin. Tulin tänne Annalaan, eli Apassin tykö katteleen Vilmiin, koska se sopi nyt aikataulujen tällä lailla paremmin. Ja myöskin sitten en ollut vielä käynyt teidän tykönä sitten. Ja tultiin pihalle tähän pihaan kuvaan, koska niin kun, no, sulla ei kauheasti kuvausvaloja siinä on. Niin, ei ollut, joo. Mutta anyway, ihan mennään asiaan sitten. Eli Darkman 3 sitten katsottiin, eli Die Darkman Die. Ja sehän oli saman ohjaajan kuin se edellinen. Niin, oliko se Brad Mayfield tai joku semmonen, no kelatkaa taaksepäin tälle. Mutta pointti on siinä, että nämä elokuvat, nämä 2 elokuvaa, nämä jatkuvasti niin kuvattiin siis ihan peräperään. Tuo Torontossa sitten. Ja tää kuvattiin niin kuin noin kuukaudessa. Tässä osassa sitten onkin meidän myös pahis vaihtunut sitten, että ei ole enää Dr. Gigglesia, vaan on sitten Jeff Fahey. Tässä näyttelee. Eli herra ruohonleikkari itse. Joo, eli Peyton Westlake on edelleen Darkman, se asuu siellä sakeliin, mikä joku luolatilassa, mitä se on rakentanut. Se vittu juna, siis sinne metroon johonkin tunneleihin, tehnyt joku oman siipänsä. Niin kuin. Joo, se unohtui aikaisemmin sanoa, mutta siis sillä on oma juna niin siellä metrossa ja semmoinen niin tutkimuslaitos tällä. Ja no, käyhän sitten ilmi, että se niin vittuilee väärälle rikollisäijälle. Eli tai ryösti väärät huumekauppiaat. Niin, eli tää Jeff Fahey esittämä joku crime boss tällä. Mä en vittu edes jaksanut niin tallentaa edes tätä nimeä aivoihini. Ja sitten käy myös sillä lailla, että tää tulee semmonen lääkärisnainen etsii sen sieltä luolasta tai metrotunnelista ja sanoo, että moi, mä olin se tyyppi, joka hoisi sua silloin siinä ykkösosassa. Muistatko tämän paremman elokuvan, niin tapasimme silloin siellä sairaalassa ja toi Westlake, että jaa vittu, sä teit mut tästä Darkmanin, kun sä pistit tätä seerumia. Tai katkas se jonkun kipulinjan tuolta aivoista tällä. Ja niin, mutta se naislääkäri sanoo sitten, että mulla on hyviä ideoita sitten, että saadaan tää iho pysyä enemmän kuin se 99 minuuttia. Niin. Ja sitten hän keksii semmoisen niin sanotusti, sai toimimaan sen ihon. Niin kuin, että se alkoi niinku kehittelemään omaa kudosta, niinku uutta kudosta siihen. Joo, niin siitä tuli vähän semmoinen niin synteettinen iho, mikä kasvaa omaa elämäänsä tällä. Ja sitten on ihan liekeistä tällä. Mutta käykin ilmi niin, että tämä tohtorisnainen onkin sitten petturi ja sehän työskenteli tälle Jeff Fahey. Joo, ja näin se. Joo. Vittu, sitten. No. Vittu, ei siis oikeesti, ei tässä ole mitään. Sitten tästä muuttuu tämmönen vitun thrilleri-elokuva. Niin, siis se alkaa kostaan tälle crime bossille, että kun se on saanut pahasti käkeensä, että se soluttautuu sen muijan ja sitten sen tyttären läheisyyteen. Joo, eli pitämällä sitten tätä Jeff Fahey naamaria tässä. Eli siis periaatteessa koko tää vittu elokuva tässä alku, ja se siis koko tää alun jälkeen tämä keskikohta ennen sitten yhtä toimintakohtausta siellä lopussa, niin koko tää elokuva on tämmönen tylsä vitun thrilleri. Ne keskustelee siitä, että okei, nyt tässä tuli tää vitun tekoiho ja tämmönen. Ja myöskin sitten tuli tämmönen, nyt tulee jälleen kerran Suomen kesä yllättää, eli vettä sataa. Koitetaan liikkua tästä. Ovien alla. Tai ovien alla. Niin, siis se unohtui vielä mainita siitä, että siis tää ihonvaihdoksen yhteydessä tuli sitten myös tämmönen yllättävä keksintö, sitten tämmönen seerumi sitten Darkmanin verestä, että sitä kun ruiskuttaa kuule suoneen, niin helvetti sentään tulee kova tappeli. Joo, ja siis saa kauheat raivokohtaukset. Ja sitten siinä ilmeisesti yritetään jotain pormestarien ehdokasta saada hengiltä sitä tappeluseerumilla, mutta se menee niin älyttömyyksiin se leffa, että se on vähän jopa loppupuolta sitä. Että, ei oikein miellyttömyyksiä, tämä on vaan tylsä. Tämä on oikeasti, tämä oli niin vitun tylsä. Tällä ei ollut mitään tekemistä toimintaelokuvan kanssa. Okei, lopussa oli vähän yritystä sen lopputappelun kohdalla, mutta siihen se sitten jäi. Joo, ja sitten koko ajan tämä Darkman, niin se on oikeastaan koko ajan vaan joko Darkmanin näköinen tai Arnold Voslon näköinen tai sitten Jeff Faheyn näköinen.
Ja sitten siinä yhdessä kohtaa parhaimmillaan sillä oli niin kuin päällekkäin molemmat naamarit. Joo. Eikö se oli se pormestarin naamari? Niin miten sillä voi olla 2 naamaria päällekkäin? No luulisin, että saatana se pää on ihan järjettömän kokoinen, koska ne naamarit oli oikeasti, kun ne näytti niitä naamareita, ne oli isoja ja paksuja sellaisia. Joo. En mä tiedä, miten tää logiikka toimii tässä. Nyt tulee vettä kyllä niin perkeleen. Voi vittu. Mennään tuohon parvekkeen alle. Joo. Tää on niin oikein niin kesäarvostelu kyllä. Suomen kesän arvostelu. Vittu. Mutta siis tää on oikeesti paljon mielenkiintoisempaa kuin tää itse elokuva kyllä. Tää niinku ilman siis kelin seuraaminen on paljon mielenkiintoisempaa, että niinku uskokaa vaan joo. Joo, ei mulla siis oikeastaan mitään muuta sanottavaa, siis niinku ihan täysin turha. Mun mielestä tää oli kaikista niinku huonoin näistä. Kevyesti. Joo, ja siis kun ei siis... Tässä siis... Miten nää niinku vaihto genrejä ihan täysin? Että tästä tehtiin semmonen ihme vittu mafiajännäri. Niin, jännäri, thrilleri, salaliitto, juonittelu. Kyllä. Mutta kun ei, ja siis niinku sekin osuus tässä on niinku ihan vitun pelkkää paskaa. Niin. Joo. Ihan vitun tylsää. No okei, sanottakoon nyt jotain positiivista, niin Jeff Fahey se on hyvä näyttelijä. Hän on, ja siinä on sitä tietynlaista karismaa. Just puhuttiin, että Michael Feeney on ehkä vähän semmoinen, missä on vähän sitä samaa olemusta. Käännetään näin päin, niin näkyy toi sade tuolla. Nyt tulee ihan oikeasti, nyt tulee ihan kunnolla. Nyt tulee oikein kunnolla. Mieti, jos olisit nyt lähtenyt himaan. Niin, mun täytyisi kohta pyöräillä tästä. Kyllä joo. Katsotaan minkälainen... Voi vittu, tuossa ei näe eteenpäin. Joo, ei pitänyt tänään tulla. Oli millin verran sadetta tässä. Joo, okei. Ei onnistu näissäkään asioissa aina. Ei. En mä tiedä. Ei mulla muuta kuin hyvää sanottavaa kuin Jeff Fahey. Ihan ok. Joo. Kiva näyttelijä. Ja siis lopussa, siinä on lyhyt toimintakohta, se oli ihan hyvä. Joo, ja sitten se laite, mikä sillä oli niskassa, kun se repi sen irti, niin se oli suhteellisen brutaali meininki, millä se repi sen. Ja aika vitun iso, se oli semmonen jääkiekon kokonainen semmonen lätkä. Niin ja siis miten vitussa sen sai sen päähän niinku. Ja siis toikin on semmonen yksi vaan niinku, teekö, hei by the way, pistetty sun päähän tämmönen laite. Ai jaa, no vittu mä otan sen pois. Ihan paskaa vittu. Yksi vitun tähti. Mulla tulee 1,5. Joo. Mä en oo niin ankara. Jeff Fahey on kuitenkin, se oli oikeesti hyvä tässä. Se on oikeesti semmonen lipevä kusipää. Vähän semmonen oikein kunnon nilkki. On joo, siitä se onnistuu kyllä hyvin. Ja siis täytyy sanoa, että tää ei ollut pitkä. 87 minuuttia. Niin, vaikka kyllä tää tuntui vähän pidemmältä. Mutta... Ja sitten se loppu taas kun loppu. Niin, ei mitään. Niin, just, että se, piti jonkun vaan, että joo, minä kadoin taas pimeyteen ja that's it. Ja siis tää on selvästi niinku suunniteltu sellaista, niinku jatkoakin voi tulla lisää. Ja ihan varmasti ne on joskus niinku miettinyt jotain TV-sarjaa. Joo, aivan varmaan. Darkman TV-sarjaa. Varmasti, joo. Joo, mutta en mä kyllä olisi jaksanut katsoa sitä. Mutta se oli siinä. Se oli siinä. Ei siinä mitään. Ei tarvitse kyllä noita jatko-osia koskaan enää katsoa tuosta Darkman. Joo, hei, tää boksi on myynnissä, jos joku haluaa tän ostaa. Itse asiassa tää on yllättävänkin haluttu. Että jos joku tän haluaa ostaa, niin siitä vaan. Yllättävästi minä en halua tätä boksia. Kyllä, joo. Siinä olisi. Okei. Mutta hei, me katsotaan seuraavan kerran jotain muuta sitten. Ja nyt varmaan tältä osin. Kiitoksia katsojista ja palataan seuraavassa videossa asiaan. No. Moro. Moro.